Tyttöystävällä opiskelupaikka jossain Kuusessa. Missä se semmonen Joensuu ees on? Pakko kai sinne on muuttaa, vaikka ei sillä tapahdu mitään. Joku Karelia amkki. Mitä sillä voi edes opiskella? Lehmän lypsämistä. Onko siellä edes nettiä? Varmaan katsotaan päivät jotain piirtoheitin kalvoja. Kämppäkin varmaan joku kämänen luukku jossain tajuttoman kaukana. Eihän siellä voi harrastaakaan kuin umpihankin hiihtoa ja kansantanssia. Ihan turha koko Joensuu ja Karelia.